Siellä se vaan perässä tulee. 35 kiloa kuormaa. Ei tarvii sarvista pitää kiinni. No niin, nyt on tultu muutama kilometri tänne Meikojärven rantaan polkua pitkin tällä Monowalkerilla. Ja täytyy sanoa, että erittäin kivasti kulkee tuolla perässä. Ei tarvitsisi käsiä pitää näillä sarvilla. Ja mulla on 34 kiloa punnittu lasti tässä, plus sitten tämän oma paino muistaakseni. Oliko 6 kiloa. Ja tulee kevyesti. Ei tarvitse tuskailla sen painon alla. Ja tämä ei ole tietysti maailman vaikeinta maastoa täällä, mutta aikamoista kivikkoa on ollut. Ja ylä- ja alamäkeä. Levyjarru toimii kivasti alamäessä. Ja tosiaan niin kokemukset viime kesältä sen painavan rinkan kanssa niin sai mut miettimään tämmöistä vaihtoehtoa. Ja seuraavaksi kokeillaan nyt sitten, että käykö tää ton reppulautan kanssa. Ja koska se reppulautta oli alun perin se syy, miksi rinkka alkoi muodostua aivan liian painavaksi. Plus sitten, että on valokuvausvehkeitä, kalastusvehkeitä tuommoista mukana, joka niin normaalilla vaeltajalla ei ole välttämättä sitä niin paljon. Tämä on aika iso, mutta katsotaan miten se saadaan tuohon alpakka Denali Llama reppulauttaan niin liitettyä.
tää istuu tässä tosi tasapainoisesti ja vene ei pyri, tai tää lautta ei pyri keikahtamaan. Tää on ihan eri asia, että onks tää altis sitten, kestääks tää vettä. Tää tasapainottaa menoa täällä. Tää pyörä. Tästäkin on selkkaa hyötyä. Mutta toinen vaihtoehto olisi kääntää tää just toiste päin. Kokeile vielä meloa. Thank you.
ensimmäinen kokeilureissu tämän Monowalker vaelluskärryn kanssa on tehty ja mä oon positiivisesti yllättynyt. Ensinnäkin tää kulkee maastossa aika kevyesti. Siis tosissaan mulla on 35 kiloa tuolla kuormaa ja ei tosiaan tunnu siltä muistaa minkälaista se oli kävellä, kun oli siellä rinkassa niin paljon kiloja. Et tietysti isojen puurunkujen yli on vähän hankala mennä ja semmoisessa kauheassa maastossa, mutta pitää vähän valita sitä reittiä. Ei siellä olisi rinkkaselässäkään helppoa mennä. Et siinä mielessä. Sitten kun on kovempaa esteetöntä maastoa, niin tää on tosi näppärä silloin. Ja sitten kun tuon nyt laittoi tuohon reppulautan päälle, niin se sopii siihen tosi hyvin. Ja sitten tulee semmoinen tasainen alusta matkatavaroille. Tuo Ortliebin kassi toimii myös tosi hyvin. Et siinä on, se on hyvin tasapainoinen se reppulauta tämän kanssa. Se mietityttää vaan, että miten sen mä olin suunnitellut, että mä tilaan siihen aukkopeitteen. Miten tää nyt suhtautuu, että onko tästä haittaa. Sitä asiaa pitää vielä miettiä, mutta muuten tää on tuntus toimivalta ja ensi kesänä Lapissa sitten testataan tätä ihan niinku tosi toimissa.